Herkkusieniviljelmä Uuden Suomen raunioilla. Kun Kauppalehden digiversion kehittäminen aloitettiin, niin se oli tällainen pienen uskovaisten joukon projekti, joka piti aloittaa vastaavan päätoimittajan selän takana, koska hän ei varsinaisesti uskonut internettiin. Juttelin KL Onlinen kehittäjiin kuuluneen Eero Tuomiston kanssa, joka on myös ollut päätoimittajana erikseen Kauppalehti Onlinelle. Ja hän kertoi jo silloin uskoneensa, että tästä tulee vielä tämä Kauppalehden pääkanava tästä internetistä. Vuosituhannen vaihteen teknohuuma siivitti Kauppalehti Onlinen kasvua. Silloin suomalaiset myös innostui sijoittamisesta ja jonotti esimerkiksi kaduilla tällaisiin teknofirmojen listautumisanteihin. Mutta se suurin siivittäjä ja kirittäjä on kyllä ollut internet itse. Et Kauppalehden kakkospäätoimittaja, joka oli Hannu Olkinuora silloin 90-luvulla, niin hän kirjoitti aikanaan vuonna 1994, että 30 miljoonaa käyttäjää ja yli 100% vuotuinen kasvu. Tämä siis viittasi internetin käyttäjiin. Nyt internetiä käyttää 6 miljardia ihmistä ja suomalaisista 95% päivittäin.